Niin, moro. Nyt on tekemässä uutta videota. Tässä me pelataan krännyä, jossa kuolen aina. No ei, ei. Noin. Ei muuta kuin peliin. Ja sitten. Jos teitä pelottaa. Niin. Alkaa tietenkään katsoa. Mutta sillä ei voi mitään. Noniin, kohta tulee krännyy. Siinä tuonne ruma mummoraina. Noniin. Se löysi meijät. Hähä. Ei voi mitään. Mä pistin äänet pois. Kränny! Tuuppas! Mitä jos näytä? Se on pesäpallon hajoa. Se ei nähnyt mua. Tule jänkön alle. Äly jo kränky. Miksi mä kuulen koko ajan? Kränny. Hyvä. Se jätti tonne anassa. Se jätti tonne karhua anassa. Nyt se idiootti tulee. Ne hakkaa muita siellä pesäpallolla. Mä pysyn täällä sängyllä.
posiadała się ani. Ała. Kranu. A kocie to już na hasiu. Ja hasiu, szata. Szata, szata, sama, sama. To nie idioty. Sam szyba. Kranu. Kaka ma pit. Se soittaa näkyy pianoa. En kyllä tätä huoneesta mihinkään. Mä oon täällä sängyn alla. Mä en se uskalla tuo. Kiertelee varmaan koko ajan tätä. Siellä se menee sen pesäpallomaailman kanssa. Kukku! Idiootti, tule nyt. Tässä mus väkä. Se menee sen pesäpallon maailman kanssa. Tuonne idiootti tänne. Näkyy vessassa. Ihan sama työnnys. Muistakaa leikittää tätä videota. Niin mummo Rane, tuu tänne. Peukuri. Ihan sama.
Niin mummo Raine. Onpas mummo Raiseva hieno taulu. No. Se on niin äsken se jaksettu. Ihan sama, se on moro.